pyysin teitä laittamaan Instagramiin kysymyksiä ja nyt mä vastaan niihin. Mun lempivärit on musta ja turkoosi. Mun lempieläin on hamsteri ja koira. Mulla ei ole mitään maita, missä mä en haluaisi käydä. Edes Siperian 40 asteen pakkanen. Tai Afrikan 90 asteen lämpö. Häiritse minua. Tykkään. En mä tiedä, ei mulla varmaan sellaisiakaan ole. 3 kertaa. Oh. 3 kertaa kai. No, Kalle. Ei Kalle, se on hauska nimi olla. Sano uudestaan ihan varmasti Kalle. Äiti sanoo, että on hyvä. Äiti sanoo, että mun nimi on ollut Kalle. Pikku Roosa. Okei, näin. Kalle. Kalle. Mun lempiaine on matikka ja musiikki ja inhokkikouluaine on äitkä. Huonoin on, no mulla ei numeroita, mulla on kirjaimet F ja 14 pistettä ja paras on täydet pisteet. Se on mun mielestä on kiva tehdä videoita ja niitä on hauska katsoakin. Mun kaverit pakottavat. Ehkä kesä, koska silloin on lämmin ja silloin ei tarvitse pukea niin paljon ulkovaatteita. Mariko. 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 Noin 130 metriä. Noin 130 senttimetriä. Onhan mä niin lyhyt. Sä oot 20 senttiä lyhyempi. On. Tää on paljon. Niin, katsotaanpa. Ja mä oon lyhyt, tiedä, se on vain lyhyt. Sitten mennään viimeiseen kysymykseen. Ehkä pizza. Pizza ja ranskalaiset. Kiitos kaikista kysymyksistä. Me nähdään ensi videossa. Moikka!